Tervetuloa tässä kaikille, niin kuin näette, kaapista tullaan heti ulos. Meidän keskiviikkona aamulla, Peräjärvellä taas ollaan. Niin kuin aina. Nyt pitäisi ruveta tekemään kiljua taas. Kiljua vaihteeksi. Mulla on tuossa ulkona, mä voin teille näyttää, tuossa semmonen 10 pulloa valmiiksi laitettu purkkeihin. Se vanha sassi, mikä oli tehty 7 sokeria yhteen hiivaa. Mä veikkaan, että se on aika... Se on liian laihmeitahan se on, mutta kylläkään se jokke varmasti ostaa nekin. Nyt taas otan tekemään uudella reseptillä. Nyt laitetaan 7 sokeria. Tää on jokkeella uutta reseptiä, että saat enemmän rahaa. Nyt on 5 on siellä. 6 7. Laitetaan normaalin tappaa vettä, laitetaan tietenkin. Tähän väliin myös mä sanon kiitokset. Tilaajia on taas tullut tasaisen tahti, joka päivä tullut hyvin, mukavasti. Kanava nousee, mukavaa vauhtia ja... Sitten myös on tullut mukavasti kommentteja. Jatkossakin laittakee vaan kommentteja sinne. Vaikka ei ole mitään tärkeää tai mitään semmoista järkevää, niin... Kommentti se on sekin. Niitä on mukava lukkea aina sitten ja mukava nähdä, että porukkaa kiinnostaa vielä kesäautoja. Sille kommentoja kaikkea. Kaikkea uutta sun muuta. Nyt odotetaan, että veet tulee tonne. Tämän jälkeen mä pitää lähteä tosissaan sinne. Se paskakaivo tyhjentämään ja siellä on sitten samalla reissulla on se joukke sillä ottaa. Eli hiilut käymään sille myymässä. Sitten meillä on vieläkin se haulikkoarvotus. Kommenttihan on tullut viestiä, että haulikko on pelissä. Vähän ristiriitaista tietoa on tullut, että se on pelissä ja se ei oo. Ja on kommentut, että se on jossain Soraamontulla ois, ladossa. Niin, mutta joo. Mehän sitä tiedä. Kyllä se haulikko löytyy, jos on löytyväkseen. Nyt pitäisi ottaa sekoittamaan tää. Kiljua. Saadaan tämmönen sokerit tuohon pinnalle. No niin. Nyt on se koetettu. Sokerit on tullut nousu pinnalle. Ei tommonen ihme kupoli, tommonen kiinalainen hattu tossa. Sitten joku sanoo, että laita hyttysmyrkkyä sinne. No, laitetaan hyttysmyrkkyäkin. Vähän jokelle laitetaan potkua. Sitten tehdään vielä tälleen. Jos se menee sinne, niin... Kyllä se tälleen menee sitä vähän sinne. No niin. Mikä sitten oli? Niin on se koodittu, että piti laittaa mehua. Mehua ei voi laittaa varmaan. Se nyt ei mene mitenkään tuo mehu tuonne. Vaikka kuinka laittaa. Tämäkin on vaan tämmönen... kaksipiippinen juttu. Moni sanoo, että tätä mehua laitetta ja moni sanoo, että se ei tule. Näitä vaan menevän tänne. Voihan me kokeilla vaikka mitä keinoa. Juuvan se päällä. Just tulisi ottaa. Niin kuin näette, se tuossa paljon vasta tulee vaan kiljua. Tuossa tuohon ei ole potkua tuossa ollenkaan. Eihän meillä on hiivaa. Nyt laitetaan... kaksi pakettia hiivaa. Eli 7 sokeria ja 2 hiivaa. Sehän on valittanut, että maistuu etiikka. Sehän myös on todennäköisesti pois, kun laitetaan sokeria kiloa lisää tai 2. Enemmän potkua, kun laitetaan tuossa hiivaa. Sitten mikä sitten oli? Varmaan tämä kannenlaitto taisi olla. Sitten on varmaan sekoitusta. Sekoitetaan vähän, jos lähtisi kuplimaan kiljut meille. Lähteekö nyt? Lähepä nyt. Saakeli! Nyt kuulosti pahalta. Mikä tuo ääni oli? Lentikö meillä kiljut lattiaan? Kyllä tuolla vielä vettä on. Voi helvetti. Nyt ollaan pojat kuseessa taas. No niin nyt. Eli nyt meillä on hyvällä uudella reseptillä tehty. On hyttysmyrkkyä sun muuta. Mihinkään tämä laitettais? Laitettais tuohon. Sitten meillä on se reissuojas, eli pitää lähteä tuonne tien päälle. Ai jos on kilutkin, että saa vielä laittamatta. Voi perkelee.
No, minä jään nämä tänne laittamaan nämä kiltut tänne ja palataan sitten asiaan, kun ollaan vaikka paskakaivon äärellä tai tapahtuu matkalla jotain. Nähdäänpä kohta. No niin. Täällähän me ollaan tällä pihamaalla taas. Taas ja taas, no. Pitkästä aikaa me täällä ollaan. Annapa sitä rahaa nyt. Rahaa. Komiot ensin. No siitä, jaa, niin. Se näyttäisi olevan valmis myös. Se on valmis. Kiitos. Meillä on tuo säiliö ihan tänne paskaa. Mä ihmettelin, kun äsken ajoin tänne, ei auto kulkenut ollenkaan. Kyllä on sekin selvinnä. Nyt niin kuin huomaatte, meillä on tuo tankki on meillä aika tyhjä. Meidän pitää kylälle lähteä tällä reissulla. Ihan taina on tankki paska. Tämä kuule minne. Meidän pitää onkin tyhjentää tuo säiliö. Siihenkin on pari vaihtoehtoa. Se okei, tykkää, niin tyhjennetään sen naamalle nämä. Se on leipille, tietenkin leipille sinne korjaamon sisälle voitais kipata paskaa. Niitä paikkoja kuitenkin on. Mutta aika laiska on tämä kone kyllä nytte. Sen eron kyllä huomaa, kun se on tyhjä, silloin se kulukee ihan kunnolla. Kyllä kai ton polttoaineen luulisi riittämään tuonne kaupalle. Jos eritän, niin ihme on tapahtunut sittenkin. Onko siellä jokin naapuri kotona? Siellähän se ottaa puita. No niin, aletaan saapua tänne jokeen pihalle. Onkohan joki kotona? Kato, mikä Turo. Ai perkele! Ja ensimmäinen. Siinä on Turo ensimmäinen kolaari. Varmaan kaikki muistaa viime jakson, mitä tapahtui. Elää tipus ne ojaa. Mä voin ajaa tonne vasemmalle. Ei vitsin pimpulat. Kaato! Ei saa! Eihän me päästä tonne pihalle. Kaikki muistaa mitä tapahtui viime jaksossa. Perärven kuuluisa insi oli. Eli jos tällä ukolla on menossa se harjoittelu vaihe kakkonen vai mikä se on nykyään. Että itsenäistä opettelua. Nyt kävi tuolle. Hommat ei aina niinku kulje niinku pitäisi. Ei oo saanut huomioon, että tämän tien tää kappe, tuo Turo, niin jää paskarikaan alle. Ei mahan mitään. Maistetaanpä. Tähän myötää maistamaan tämä puli maistaa. Maistetaan nyt se. Joo, maistapa nyt. Minkälaiset kirjoitus on poikaseen? No, ala ryypätä nyt. Ihan ehkä maistuu hivalta. Mitä vittua? Ei sun kauppoja tässä pulasaikilla kanssa. Haista poika mikä, sanoiko mikä? Nyt tuli mutta paska keikka meille. Nyt kerrankin mä otin 10 pulloa otin kerrankin. Eka kertaa otin tämmösen ison kuorman tää kiljua. Jää sille jokeille kelepaa perkele. No, ei mä mitään. Viiän kotiin noin ryypättää ite. Nyt on tämä... Ei kelepaa kiljut, niin pitää sitten tyhjentää meidän tarpeet tonne. Siinä on. Tyhjennetään tarpeet tonne jokeen naamalle. Vähän ohi. Ja antaa sen häiritä. Kuitenkin. Siinä on sulle kiljua. Eikö maistu paskalle yhtään? Hyvin menne sandaalit ihan. Nyt on valkoiset sukatkin ihan ruskeet. Voi joukke. Mitä silleen, mitä rupeisit vittulemaan taas. Sulla on hiivatkin tulla pohjalla, näet. Oi, kyllä on pöytä mukava värinen nyt. Tämä on Kesselin maalauspalvelu näköjään tälle. Hyi helvetti, tätä on paljon. No niin, ensi kerran kun tullaan, niin ostat kaikki. Kaikki ostat mitä on. Vaikka maistuu persesilimältä, niin sinä ostat kaikki. Onko selvää? Voi helvetti! Hei! Aika monen mulku kyllä toi joukki. No. Aina jos ehtii positiivista juttua, niin onhan meillä kiljua nytte. Kyllä tuo on se hattu, se minä tiedän. Voi ihan me kokkeli. Pitää mutta pysähtyä tähän ja kahtoa, että on meillä nuo kaikki kilut mukana. Voi, siellä on Turo nyt.
Vähän harmittaa tuon Turon kohtalo nyt oikeesti. Se oli niin mukava mies. Vähän juoppaa se oli. Mutta nyt kuolema korjaa kaikki ajallaan, niin oli Turon vuoro taas. Mutta. Pulinat siksissä ja kyllä tämä taas on uusi missio, eli tankille lähettää. Tankin jälkeen me lähdetään ehtimään haulikkoon taas. On tullut taas tää kuuluisaa spoilia tai mikä nyt onkaan ikinä spoilia tai vinkkiä. Että se olisi osa Soraamon tulla leipiin tulla talon takana, korjaamon takana. Nyt ei rupea kahtamaan, jos meillä menee aikaisella, niin meillä loppuu tuo diisli muuten. Niin palataan asiaan tuolla. Vaikka palataan kaupalla asiaa ehkä. Jos ei palata kaupalla, niin täällä jossain Soraamontulla palataan tuolla. Palataan astialle sekunnin päästä. No niin, hommat jatkuu taas. Saatiin just tankattua auto. Täällä on taas tämmönen ihme tapahtunut. Miksi tää on taas penkki? Niin kuin näette, tuolla on penkki. Ja toi muistatko, oliko mikä se jakso? Olikohan se haulikkoa etsimässä jakso? Katos, sehän on Perajärven paskasikkuja. Niin. Tulee taas ton vittu paskansa kanssa tänne vittu riehumaan. Mennyt vittu. Niin siinä haulikkoa etsimässä jaksossa me löydettiin tämä sitä maantien parresta. Ja miten tämä on tällä kaupalla? Me tehtiin sen keskelle tietä tämä kyllä. Muistaakseni, että joku ajaa se yli. Ja oliko se viime jaksolla taas kyläjäni taas lähteä ajamaan tuonne päin. Onko se poiminut sen kyytti sitten? Tämä on kyllä aika outo mysteeri tämä ollut jo. Tämä itse asiassa tämä penkki täällä liikkuu. No hei vittu, miten se tätä paskaa jo? Joo. Eihän toi on vittu mitään. Totahan satana saa joken paskahuusit ihan tarpeeksi. Jos niin, sinä kurjala. Kurjala on jo, mutta ei myytte, ei voi sitä mulle. Jos sinäkin kiljua, poika. Se on tuota terveellistä kansan juomaa. Terve. Hyvää päivää ja tervetuloa Daemon kaappoon. No taas kylällä ollaan, niin pitää perustarpeet ostaa. Joka miehen punaista maitoa. Bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. No niin näköjään nousee, perkele. 90-luvun loppupuolella, kun nyt turpa kiinni käpyy. Se bensan hinta, niin silloin moni lopetti autolla ajamisen, kun ei oo varroa. Niin nytkin se ajo viittä markkoakin suottaa olla bensa, niin kylläkö on hirvittää oikein. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla autolla, kun on niin hirveä kallista? Sitä minä kiipitän, että se nyt koko ajaa. Perhana, kun tankkaa paskaa, tuli melkein tonnin maksaa tämä sun paska dieselissä. Vittujen kevää! Ihme teema. Valittaa tätä bensahita, kun on niin itse sitten myy hirmu kalliilla itekin. Saatana. Voi sanoa, että tämä kosettaa vielä teema. Jos haulikko löytyy, niin voi laittaa sille päätä ennen sen lääkkeen. Tietenkin kun ollaan kaupalla, niin tai että oho. Kympillä vetää markkalla 5 markan panoksella, jos osuu semmoinen jättipotti. Siinä on viimeinen mahis. Osuuko vai? Osu. 5 markkaa oltiin voitolle. Ja sieltä taas. Kolikota, anna rahaa ja ei. Ulos, paniikki. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. No kiitos sun vaan sullekin. En tiedä, teemo nähdäänkö enää. Tuohon kulma tulossa tuohon. Tälle kylälle tulossa kulma toinen kauppa. Sulle semmonen kilpaali. Se on semmonen Kesselin kilju ja hiiva. Mikä lie. Nyt lähetään tonne. Oho. Nyt tuli vaahen miissi näköjään. Laitettiin pakkiin päälle vahingossa. Mihinkä me ollaan menossa? Ai niin sinne Leetarin korjaaminen. Sillä on se uhujen mukaan se haulikko jossain. Terve sillä kuka ootkaan. Ne ei oo keinelläkään paljon pellaajia, ne kyllä ei oo
Peräärven kylä sanoo edes muuta... Onko tämä kunta vai mikäli? Ei sano edes verkkoja noihin maaleihin laitettua. Ei hyvin menee. Mutta joo. Palataan taas asiaan, kun ollaan lähempänä haulikon löytöä. Noniin. Niin kuin näette, ollaan kotona. Että mitä ihmettä on tapahtunut? Moni varmaan miettii. No, haulikko nyt ei ole ainakaan löytynyt. Oli silloin puhe, että etiitte, niin kuin tulee pätkä, jos tulee, niin kuin löytyy jotta. Kun ei löytynyt, niin ei tule pätkää. En mä kehtää niin kuin nauhoittaa mitään. Sillä mä en ympäri mutta mehtiä älyä, niin ei sitä kannata nauhoittaa, sillä on mitään järkeä. Mutta mä kävin sille etarin sillä korjaamolla. Silleen ympäristön etin sieltä takkaa kävin ehtimässä kaikki mitä pystyy. Tuli mehtä jo vastaan siellä suosta etiin sillä siellä. Sitten kävin sillä... Mikä se nyt onkaan se... Sorarataa tuolla metässä. En tiedä tietääkö kaikki, mutta se on sorarataa. Siellä kävin, sillä on se yksi romuauto sillä aina. Siellä kävin ehtimässä, ei ollut. Se muutenkin on tutkailu joka paikka. En minä sitä lyö mistä sitä haulikkoa. Sitten kun mä kyllästyin äsken, ennen kuin löytämään autoksen päälle, niin katsoin yritin YouTubesta ehtiä. En löytänyt mitään klippiä mistään. Steamista, Summerkarin foorumilta en lyö mitään. Niin kuin vaikka millä hakusanalla ei löydy mitään. Täyttä paskaa näköjään tämä homma. Ei löydy haulikkoa. Mikä liekku sitä ei löydy. Kulma, se on pelissä se haulikko. Minä kyllä itsekin uskon, että se on pelissä. Tämä aika hyvin on piilotettu ainakin. Elikkäs. Tämän videon kommentteihin. Voitte ihan vapaasti laitella. Jos tiedätte jotta niinku haulikosta. Uutta tietoa, mitä ei ole sanottu jo. Että missä se on. Ei välttämättä tarvi ihan niinku... metrilleen tarkkaa sijaintia kertoa, mutta... Kyllä nyt niinku suunnilleen, että mä löyvän sen. Näillä ohjelmilla, mitä mulle on tullut kommentteja, mä löyvän. Minä joko niin tyhmä tai... Mä oon huijattu. Mä uskon tuohon ensimmäisestä tyhmisessä taas voittaa. Ihme homma. Haulikko esitti kyllä monta tuntia. Varmaan yhteensä. Varmaan 2 tuntia peliässä ehtinyt haulikko. Eikä ole löytynyt. Ja varmaan siihen vielä päälle 1,5 tuntia muuta hommia. Niin kuin yrittänyt netistä ehtiin. Ei löydy. Ei vaan perkeleen löydy sitä. Mulla kävi tossakin, kun mä tulin kotiin, niin puhelin soi. Tuli tuo paskakeikka. Niin tämän puhelimen otin kättä. Löi kiinni, tippui tuossa kiljupöytö tippui maahan ja levisi kaikki tänne lattialle. Semmonenkin homma tapahtui. Mä laittoi uudet samalla reseptillä mitä tein. Siellä on tosi hyttysmyrkkyä, mehua on jo kaikkee. Sen pitäis olla niinku ihan samalla tavalla tehty. Täällä on vielä meillä nämä killut täällä, mitä nousekaan nämä hattu. No nousehän nämä jokeille ei kelvänny vaan. On se kyllä hyvin tämä kolahti. On se jokke kyllä aika ihme mies, kun ei kelpaa tuo kiljukka ei kelpaa enää. Tässä nyt ootella, että kilut tulee valaammiksi. Niin kai se mitta voi enää tehdä tässä pelissä oikein, niin kuin nyt tällä hetkellä. Tässä jaksossa, kun en minä sitä haulikkoa löyvä mistään. Tää niinku porukka, kaikki, kenellä on tietoa haulikosta, sinne vaan. Kaikki vaan sinne kommenttipauksiin, kaikki spämmi haulikon sijaintia. Tässä mukava löytää se. Päästään nimittäin sotimaan. Kuitenkin nyt saunuttaa, että se vielä loppuu. Loppuu tuo itikot ja kärpäisten pyöriminen, kun tämä ukko ihan paskassa aina. Itä vaan löylyä vaan. Tämmönen... Saunumisen speedrunni on täällä menossa nyt. Nyt on saatava kiulun oppi tyhjäksi. Hyvin tulee näköjään jano tällä saunassa. Lähtikö tuota masku ollenkaan tuo palki tuota? No voi vitsi. Vitsi, pimpula senttä. No otetaan uutta vettä. Nyt ei näkäs ulos lähtee, on niin laiskaloa.
ulos tuosta ovesta, niin eihän tämmönen laiskan miehen löy ventää, että nyt jos joku ei tiedä, niin tästä voi vettä nyt niin ottaa tänne. Onhan tämä vähän uusi avutonta touhua kylläkin. Nyt alkaa olla kesseli henkisesti loppu, ja alan minäkin olla henkisesti loppu tähän taistelun. Haalikko ei löytynyt niin ihan mitään. Ja meidän janokin lähti näköjään pois. Tää on olla tapaa. Varmaan sitä hanasta saatiin vettä. Nyt rupes laskeutumaan. Hyvin on, hyvin heittää löylyä. Me saattaa nahka vähän kuplia. Kuitenkin jos 110 on lämmintä ja heittää viimeistä päivää, niin voi olla nahka vähän tiukkoilla. Meillä kallia tänne. Eihän tietenkään ole. Kaikki on tässä pilalla. Nyt on saanut, mutta jos joku ihmetteli, miksi mä en ikinä saanut, niin nyt on saanut senkin ees. Mä en oikeassa pitäisi nyt oikein tykkää saunaa, kun ei sitä mitään hyötyä. Yleensä. No tietenkin se puhuasukku, niin ei varmaan niitä kärpäisiä niitä pörröä niin ympärille. Kun tuohon ei voi kuolla, niin... Oho, niin nyt näettekö. Tähän pitää antaa kusinäppä, se on taas punaiselle. Just. Tähän oli taas niinku 5x5 reissu. Saunottiin varmaan 3 minuuttia, että saatu niinku mittaa aikaiseksi. Tehdään tämmönen avaruustesti. Ota nyt kiinni se, minkä se lenti. Siellä on punaista maittoa. Tai joo. Tosissaan voitte kommentoida niin paljon kuin haluatte. Kallikon sijainte sun muuta paskaa. Kaikki vaan sinne kommenttiboksiin. Spämmätte ihan täytäsi ottaa paskaa ja tykkäätte videosta ja jos ette tykkää, niin peukkuu alas ja kertokkia kaverille kanavasta ehdottomasti. Kertokkia äitille ja isälle kanavasta ehdottomasti ja sitä vielä mummolle ja vaarille kertokkia myös. Se voi myös tykätä tästä touhasta. Tämä on semmoista touhua, että ne varmasti tykkää. Jos ei muuta, niin tekarit tippuu suusta ainakin, kun järkyttyy. Joo, lopetellaan tähän, et sä nyt muuta voi tehdä. Jatketaan ensi kerralla, se on. Hei, hei, ja vielä kerran hei, hei.